Ystävät ja toverit, maailmassa on kahdenlaisia ihmisiä, samanlaisia ja erilaisia. Tämä biisi kertoo jälkimmäisistä. Erilainen jäbä. Muut syövät leipää, mutta meikä syö pullaa. Kun muut juovat kaljaa, meikä kittaa viinaa. Muut ajelevat autolla ympärinsä, mutta meikä tilaa aina pirssi. Yes. Muilla vituttaa kuinka sollakaan, mutta mulla on kivaa. Muut paiskivat töitä päivät läpensä, mutta meikä on kotona. Kun muut ovat kotona, meikä on pihalla. Muut koittavat käsittää simppeleitäkin asioita parhaan kykynsä mukaan, mutta minulle kaikki on selkeää. Muut harrastavat seksiä, tiedän sen, mutta meikä ostaa pokea ärkiskalta. Kun muut lopettavat, niin meitsi jäbää vasta aloittaa. Yes. Muitten muijat vittuilee alituiseen, mutta minulle ne ostavat lahjoja. Ja kun muut sössivät hommansa, niin meikä hoitaa hommat. Kun muilla on arki, minulla on viikonloppu. Muut räppärit kirjoittavat riiminsä itse, sikäli kun osaavat kirjoittaa, mutta meikä sanelee ne sihteerille. Ystävät ja toverit. Vääjäämätön totuus, minkä osa teistä ehkä jo tietää. Kyllä, erilainen jäbä. Erilainen jäbä. Erilainen jäbä. Erilainen jäbä. Muut paskovat housuihinsa, mutta meikällä on vaipat. Ja kun muut ovat hukassa maailman merillä, minä olen perillä. Kun muut nukkuvat, meikä valvoo. Kun muut harrastavat avaintointia, meikä harrastaa havaintopuintia. Muilla on vaikeaa, meitsi jäbällä on helppoa. Kun muijat rakastuvat muuhun, ne sanoo Diksa, sä oot niin erilainen. Ja kun ne jättää muut, ne sanoo Diksa, me ollaan liian erilaisia. Muut ovat taukkeja kuinka sollakaan, mutta mikä on fiksu? Muut puhuvat paskaa niistä näistä, mutta meikä puhu silkkaa asiaa. Kun muut repivät pelihousunsa, meikä pukee ylleni tuliterran takasta vedetyn paidan. Muut rakentavat taloja, mutta meitsi jäbä purkaa niitä. Muut vetävät piriä, mutta meikä vetää johtopäätöksiä.